Tavoitteena on houkutella Eteläporttiin 60 teollisuuden alan kasvuyritystä, joilla on tavoitteena pysyä digitalisaation, tekoälyn, robotiikan ja kiertotalouden kehityksen kärjessä. Eteläporttiin voi sijoittua hyvin monenkokoiset yritykset. Me toimitaan kansainvälisesti useassa eri maassa ja valtaosa palveluista ja tuotteista menee vientiin. Nähtiin Eteläportin vastaavan meidän Suomen liiketoiminnan kehitystarpeita ja vastaavasti alueellisesti tarjoava hyvän kasvualustan teolliselle toiminnalle. Syy sijoittua Eteläporttiin on mahdollisuus laajentaa liiketoimintaa, palvella paremmin asiakkaita. Sijainti on erittäin hyvä vilkkaiden liikenneyhteyksien varrella. Siellä sijaitsee tällä hetkellä Moventas Oyn tehdas, joka on uusi tehdaslaitos ja hyödyntää modernia teknologiaa. Alueelle sijoittuvien yritysten yhteisiä palveluita voi olla esimerkiksi liiketoiminnallisia, teollisia, digitaalisia, innovaatioiden kautta tai erinäistä sparrausta. Yleisesti yhtenäisesti näen näille synergiaedun tavoittelemisen ja vastaava sitä kautta sen arvovirran muodostumisen. Eteläportin virtuaalialusta on netissä pyörivä softa, jolla pystytään tutustumaan siihen alueeseen, eli siellä näkee vapaana olevat tontit. Siellä näkee tonttien koon, näkee se, että kuka sen tontin omistaa, mistä se ostetaan. Et jotenkin tuntuu, että tämän hankkeen aikana tästä virtuaalimallista raapastaan pintaa ja toivotaan, että se lähtee niin kuin sit oikeasti elämään ja kehittymään sen hankkeen jälkeen. Mielestäni Eteläportin tulisi tulevaisuudessa tarjota yhteistyötä, kansainvälisiä läpimurtoja ja suomalaisia menestystarinoita.